arvoisa ministeri, puheenjohtaja, hyvä yleisö. Täällä ja verkon ääressä. Nyt on siis, julkaistaan tämä alueelliset kehitysnäkymät keväällä 2016 raportti. Ja tämä on laadullinen arvio eli näkemys, mutta nehän tässä ennakoinnissa on. Eli kyllä tämänkin taustalla on kovaa faktaa, tilastoja, on ennustelaitosten tuottamaa materiaalia, uutisseurantaa, tiedetään mitä yrityskentässä tapahtuu, mitä TE-toimiston asiakkaille tapahtuu. Ja näistä sitten muodostetaan se arvio siitä, missä ollaan ja minne ollaan menossa. Ja näitähän tulee päivittäin, viikoittain tulee uutisia. Ja tässä no, viimeaikaisen uutinen, mihin just viittaan, on tämä opettajakoulutuksen lakkauttaminen Savonlinnassa, joka on tavallaan Joensuulle plussaa Savonlinnalle ja ehkä koko Etelä-Savollekin osittain miinusta. Se oli tällainen aluepoliittinen, aluekehitykseen suurestikin vaikuttava asia. Yksittäisiä YT-asioita, mä tätä kun yritin koostaa, niin oli sisäisesti riemuitsin siitä, että no eipä tullut mitään isoja tällaisia yksittäisiä rysähdyksiä, kunnes Nokia ilmoitti 1300 henkilön vähennyksestä. No niin, näinhän se on, että joka kertahan tähän jotain tällaista tulee, joka vaikuttaa kehitykseen. Kokonaiskuvahan on se, että mihinkään kasvuloikkaan ei tällä ennakointijaksolla kyllä mennä. Eli parhaimmillaankin mä oon tähän nyt koonnut nämä ennustelaitosten tämän vuoden puolella tulleet BKT-ennusteet, niin kovin ennuste on 1,1% tälle vuodelle. Eli kun muistetaan, mitä muutama vuoden aika taaksepäin oli, niin tähän ollut mitään. Tämä oli suoranainen kansallinen hätä, jos tällaisia ennusteita olisi joku julkaissut. Mutta näin se vaan on, että tämäkin on nyt tässä tilanteessa jo hyvä. Ei ole enää miinusmerkkisiä ennusteita. Katsotaan, eli missä ollaan. Eli 21 aluetta kokee, että nyt on tilanne parempi kuin vuosi sitten. Eihän se välttämättä suuri parannus ole, niin kuin äsken yritin korostaakin sitä. Samalla tasolla kuin vuosi sitten on valtaosa, eli lähes puolet maamme 67 seudusta, mitä tässä arvioidaan. Ja se, että vain 10 aluetta kokee, että on enää heikommassa jamassa. Eli nyt mennään sinne ennakointiasiaan, eli tulevaisuuteen, puolen vuoden päähän, mikä tarkoittaa siis tässä kohtaa syksyä 2016. Ja positiivisempaa suuntaa ollaan menossa. Ihan selvästikin, eli puolet noin alueista odottaa jo tilanteen paranemista. Nykytilassa ollaan puolessa. Ja 3 aluetta enää näkee tilanteen heikkenevän. Sitten katsotaan vuoden päähän olevia arvioita. Tämä on nyt tämän katsauksen tai katsaukselle ominaista. Eli puoli vuotta on tällaista vielä vähän realistisempaa tai tällaista niin kuin faktoihinkin pohjautuvaa uskalletaan ennakoida. Sitten mennään vuoden päähän, niin tämä osoittautuu jo huomattavan niin kuin vaikeaksi. Vuosi on pitkä aika ennakoida alueiden kehittymistä, näin elinkeinoelämän kannalta varsinkin. Ja mikäs tässä on nyt sitten? Tämä on ehkä positiivisimpia pitkään aikaan. Että nyt ei löydy enää yhtään aluetta, joka katsoisi, että tulevaisuus olisi miinusmerkkinen. Mutta jatkamme toiseen teemaan, eli arviot työttömyyden määrän ja rakenteen kehityksestä. Tämähän on koostettu, tämä ei ole pelkkää siis työttömyyden absoluuttista määrää tai työttömyysastetta, vaan työttömyysongelmana yleisesti, ja siinä on tämä rakenteelliset tekijät tärkeässä osassa. Tässä vähän sitä, että mihin ollaan menossa. Työttömyys on vielä kasvussa, toki hidastuen eri alueilla. Siis täällä nyt Kaakkois-Suomi tuolla on pikkasen kasvanut vielä vuoden takaisin. Nämä viimeiset kuukauden tilastot. Vähän vastaava kuva kuin aiemmin esitettynä ministerin puheenvuorossa. Eli tämä pitkäaikaistyöttömyys nostettiin jokaisella alueella haasteeksi. Erittäinkin tärkeäksi niin kuin työllisyyspoliittiseksi haasteeksi, jossa eri toimenpiteiden rahoitus nostettiin tällaiseksi teemaksi. Ei siinä mitään. Kyllä tämä
tämän katkaiseminen, vaikka talous lähteekin kasvuun mahdollisesti, työttömyys yleisesti lähtee taittumaan, niin tämän taittuminen on sitten pidemmän ajan päässä vasta. Ja niin kuin äsken niin koostin, mitä työttömyysastetta ennustetaan tälle vuodelle, niin siellä nyt katsotaan positiivisimpia, on 9,3, eli ei tässäkään suurta muutosta ole ennustettu. Kiristetään vähän tahtia. Tässä mä en nyt zoomaile mihinkään alueeseen erikseen, vaan katsotaan ihan kokonaisuutta. Eli missä ollaan nyt arvioiden mukaan tällä hetkellä työttömyyden tilassa. Yksi alue nousee paljon paremmaksi, ja se on ehkä joillekin yllätyksenä Kajaanin seutukunta. Ja kaksi seikkaa. Yksi on se, että siellähän työvoima ikääntyy, työikäisen väestön määrä vähenee, mikä sitten myös heijastuu työttömyyden vähenemisenä. Et se ei ole tietenkään toivottava kehityssuunta tai selitys tähän. No onhan siellä onneksi positiivistakin. Eli tämä paljonkin otsikoissa ollut entinen Talvivaara, nykyinen Terrafame, on nyt työntekijämääränsä kasvattanut, se on rekrytoinut, sinne on päässyt ihmisiä. Transtecki, raideliikennettä valmistava firma, niin on yksittäisenä tällaisena työnantajana noussut tässä positiivisena esille. Mutta nimenomaan työvoiman ikääntyminenhän siinä tässä ehkä volyymillisesti kuitenkin se suuri tekijä on. Mutta muuten ollaan vielä aika punaisella Lapin suunnassa joitakin alueita, joissa odotetaan parempaa. Lopuksi ihan muutama sananen, eli niin kuin aluksi yritin kovasti korostaa, niin alueellahan se paras tietämys on tämänkin katsauksen osalta, ja tähän nyt sitten on koonnut yhteystiedot esimerkiksi mediaa varten siinä, että Kinin puoleen kannattaa kääntyä sen oman alueen kysymyksissä. Täällä tosiaan Tarja on ollut meikäläisen yhdyshenkilönä tämän tekstin tuottajana. Kiitos kaikille. Kaikille mukana olleille ja kiitos kuulijoille, kiitos ministerille, puheenjohtajalle.